sama jutu. No siis mä ajattelin, että se siellä outro ainakin. Jarmo, näet se outro. Eikö sä laittaa sen? Joo. Ai, laittaa sen pois. No mä en oo käyttäny ennen sellas hissii, mitkä on designattu sun portaa sun paino. We're gonna get funky. Funky. Everybody clap your hands. Clap. God damn! God damn! Mä voin näyttää suhtilolta. Oon mä kutsu, mitä on tuolla? Kuulit sä Arvintu? Mikä toi on? Se ei niinkään. Vader! Miks mä invadaan jotain? Mitä? Toivon, että ei oo kauhean vaikee. Ei, mä kuolen tälle! Ei oo. And I'm dead. Oi, it's bones. Run! Se niinku kaksot. Oi, tuolla on se brokkaa bliiniin niinku kahden sitis varmaan. Missä tää on se miekka? Where the sword? Ai niin, tatsaa se vitu. Trigger sen Ei se oo. Where the sword? Ai saa. Where the sword? Mä saan siitä ainakin se kypärä. Kyllä mulla on vielä se blood. Where sword? Ei! Se mä melkein saisi tapettua! Kyllä! Käs hiloo sen! No mennään sitten Traversta, mistä ne on ylös kun... Mikä tää on? Aha! Sä oot Margitis vaan. Pitää saada tää äijä vaan niinku... Ui saa... Mikä? Oh! Chill nigga! Äi! Äi! No niin, mä tapoin. Oh! Mä ei oo goblin. Niin. Varasitte sen pleittiin, se pleitti on ollut päteen. No niin, mäkin on tässä paikassa. Se missä vetää sen maahan ja vetää ne sokkoja, mutta se on tosi hauska. Se vaan sotii sitten. Four big guys, and they bust on my eyes. They eat my ass just like apple pie. If they keep fucking me like this, I might just die. They pipe my booty till I cry. He licked my dick and the cum start dripping. I took a bite of his ass.